Kato moro! Tervetuloa Telakalle. Telakkahan on Toppilansaaressa sijaitseva kulttuuri- ja mediatalo, jossa autetaan nuoria elämässä eteenpäin työpajatoiminnan avulla ja järjestetään alakulttuuritapahtumia. Telakka on kokenut viime aikoina isoja haasteita, kun kuntouttava työtoiminta loppui vuodenvaihteessa ja kylpyhuoneesta katkesi putki tammikuun kovilla pakkasilla, joka aiheutti ison vesivahingon kaiken kukkuraksi. Kaikista haasteista huolimatta Telakan tarina sai jatkoa, kun Oulun kaupunki suostui korjaamaan vesivahingosta aiheutuneet vauriot ja löysimme uuden rahoituksen nuorisotoimintamme jatkoksi. Me kuitenkin menetettiin paljon meidän yhdistyksen varoja näiden haasteiden keskellä, mutta nyt me tuodaan yhteen joukko Telakan tukijoita ja artisteja yhteisen varainkeruun tapahtuman merkeissä. Tule sinäkin antamaan tukesi Telakalle ja nauttimaan Tulva Festin 2-päiväisestä kattauksesta.